ei sitten ole kenellekään pikkulapsille, että vanhemmat katsokaa, että ei ole meidän ongelma, koska me nyt varoitettiin tästä. Siellä on saatana kissa siellä putkessa. Ei helvetti aggregaatti, älä vittu heiluta sitä. Jumalauta! Ota saatana saatua jo! Laske alas! Vittu! Vittu tää alkaa kuule pikkuhiljaa vituttamaan! Tuut pois sieltä! Saatana on tää saatana työmaa! Vittu Pete! Halo Pete! Halo? Banaaneja saatana, ei vitsaa! Pete! No mitä? Onko sä siellä? Siis missä sä taas luuhaat? Sun piti silittää paita ja ajaa nurmikko. Meidän pitää lähteä ihan kohta. Mikä kerke lähte, kun kissoja putkessa kaikki päin vittua? Ei hitto Pete, oot sä kännissä? Raaka juonut muuten taukokeppana, samanlaista joka päivä. Kirous saatana! Aina saatana kauhea tappeluja ja taisteluja. Pete, yritä nyt kuunnella! Pete, kuuntele nyt mua, mulla on asia! Kuuntele mua! Mutka nyt! Vittu! Okei, eli muija halusi nyt lähteä jonnekin. Eli hopi, hae sinä pullot ja vie noit vittuu, kai tässä pikkuset kossut kerkeä ottamaan. Pete, mitä sä heilut? Seurahuoneelle. Et me minnekään. Mä nyt seurahuoneelle, me menen joka päivä tekemään. Mitä sä oikeesti ajattelet? Meillä on vuosipäivä ja sä oot ollut niin hirveä, mä en kestä enää. Mitäs karaoke? Pete, mä pyydän, nyt skarppaat vähän. Älä kaiva nenää samalla sormella, kun kaivat perkettä. 5 minuuttia meni lähetystä, niin ensimmäinen ihminen lähti mukaan peliin. Kysymys on siis äärimmäisen suositusta televisio-show. Pitäisiköhän tämä siirtää prime timeen, kun näyttää olevan suosiolla? Lauantai-iltaan kello 8 huuman tilalle, kun näyttää olevan sen verran suosittu. Ei voi olla totta. Antti, terve! Terve. Sä lähit peliin mukaan sentään. Kyllä. Luojan kiitos, koska oikeastaan kukaan muu ei ole lähtenyt, niin saatiin sentään edes yksi soittaja tähän lähetykseen. Niin. Niin, kuka on kuvassa tai ei kuka, vaan mikä esine on kuvassa? Olisiko kirja? Ei oo kirja, ei oo kirja. Joo. No nyt älä missään nimessä lopeta pelaamista, koska taitaa olla silleen, että sä oot ainut, joka siellä tällä hetkellä linjoilla on. Niin nyt pommita se kärkikymmenikö täyteen sun numeroita, niin me jutellaan tässä koko lähetys. Onko sulla stringit? Ai mulla? Niin. On, totta kai. Mustat? Nahkaset, semmoset punaiset. Okei, heippa. Joo, hei hei. Ei ollut kirja. Potti nousi 275 € ja luukku auki. No niin. Nää on näitä suoran lähetyksen suolia. Suolia! Kun suoran lähetyksen suola. Ei. Sanotaan, väärät vastaukset edelleen rullaa tuossa alareunassa. Eli älä vastaa niitä missään nimessä, sillä muuten menee sinun vuorosi hukkaan. 425 €. Meillä on siellä Kimi, terve! Hallo. No alo. Mistäs päin Kimi oot? No kuule Helsingistä. Jaha, ihan lähimailta. Mä ajattelin, kun rähisee ja ratisee niin paljon, että sä oot jossain kaukana, no, mutta... on vähän huonot linjat. No ei se mitään. Hankitaan paremmat linjat noilla rahoilla. Mikä on kuvassa? No se on ihan selvä, toi on puuhöylä. Ei ole puuhöylä. No haista vittu sit. Hii. Sanotaan näin, että mitä täällä tapahtuu?
No, tuntuu näköjään siltä, että olemme pari kertaa soittaneet vahingossa tuonne mielisairaalaan. Ainakin pelaajien jutuista päätellen, mutta ei siinä sitten mitään. Nyt tehdään sillä tavalla, koska tänään näköjään tuntuu olevan jollain tavalla aika häiriintynyt päivä ja lähetys, niin Ei, hyvää päivää. Ei tästä tuu mitään. Mä en halua enää puhua kuin yhden ihmisen kanssa. Jos sieltä tulee tollaista tekstiä, niin puhumme tasan tarkkaan yhden ihmisen kanssa enää tässä lähetyksessä. Hän tulee olemaan siellä 8 ja minä aion soittaa hänelle 12 minuutin kuluttua. Ja jotta ei varmasti tule väärää vastausta ja minä pääsen täältä vihdoin pois, niin nyt jätkät Juman kautta sitä luukkua auki sen verran, että se paljastuu. Mikä se esine on? Kattokaa nyt, siinä teillä on. Tällä kuivataan hiuksia ja tukkaa ja ihan mitä kaikkea, vaikka selkäkarvoja. Tämä on me. No niin, ilmeisesti on. Joo, älä lähde sinne ollenkaan. Et käy minun kiinni. Äsken kävit kiinni. Joo. Et käy minun kiinni. Etkö tajua? Ei, mä oon vaan sun edessä, mä estän sun pakenemisen tässä näin. Joo, mä asun tossa. Ne aivan. Saat asua, mutta sä et nyt lähde tästä, kun poliisi odotellaan. Joo, heti kun poliisi on tässä, niin sitten sä varmaan pääset. Joo, mä menen. Mulla on oikeus. Joo. Joo. Te olette yhtä vastenmielisen näköinen kuin se, joka raiskasi sen tytön siellä Ruotsissa, Suomessa.